YLEX perjantai-illassa on aina ollut jonkin sortin traditio, että esitellään myös uutta musiikkia, kotimaista musiikkia, ja tää on räjäyttänyt pankin. Tää on kerta kaikkiaan räjäyttänyt pankin tässä menneiden viikkojen aikana. Linkkitorni ja Flash in Time. Mieleen sanasta Linkkitorni. Tää täysin epäpyhä mashup, joka on soinut yleensä perjantai-illassa niin monen otteeseen viimeisen vuoden aikana. Tommi Läntisen Via Dolorosa, senkin piti täällä Fauksen tornissa soittaa! Ystävyys, toivo ja veljeys, antojaihin paiskataan. Viva Dolorosa, kärsimysten tie. Viva Dolorosa, kärsimysten tie. Oi Jumala, kuinka nuo sanat voisin saada takaisin. Sateen kaaren maa jäi kauas maa. Ystävyys, toivo ja veljeys, ahto jäi haudataan. Oh, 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 ystävät, pari minuuttia, niin Miss Fire aloittaa oma settinsä. Tuskien taivalta. Täydet 2 tuntia. Yleensä perjantai-illassa Yle 95 lähetyksessä. Ja kyllä mä luulen, että tää Tuskien taivalla jatkuu tästä aina 12:30 asti.
päästä kiinni. Right about now, the Funk Soul Brothers. Oh, the Funk Soul Brothers. Oh.